ja jäähallissa käynnistyy ruuhkaisen maailmanmestaruuskilpailut. Kaikkiaan 16 maasta joukkueen mukana ja puolustava maailmanmestari on ihan normaalin tapaan tietenkin Suomi. Ja kohta tavataan Suomen joukkue, joka maailmanmestaruutta puolustaa. Odotetaan ensimmäisenä lavalle joukkueen päävalmentaja, aikanaan muun muassa Tapparassa liigajäällä nähty Timo Nurmberg. Otetaan päävalmentajansa pari sanaa. Pinkä, minkälaisella tavoitteella Suomi lähtee kisoihin? No ei minä oteta peruuttelemaan, että kyllä me otetaan toinen kulta perään. Se on aika kova lupaus. Ketkä on kovimpia vastustajia? USA, Kanada, Ruotsi, Tsekki. Eli tuttuja maita myöskin jääkiekkokaukalosta. Ne on kovia myös ruudessa. No kyllä ne on kovia, mutta Suomi on kovia. Se on oikein asenne ainakin. Sen jälkeen otetaan pelaajia paikalle, joukkueen kapteeni. Edustaa turkulaista Oulun Hockeyklubia, liigakokemusta jäitä muun muassa Turun palloseurasta ja Porin Ässistä, Jesse Saarinen. Jesse, millä mielellä kisoi? Aivan loistavalla mielellä. Hieno kotikisat ja kaikki porukalla hei kannustamaan Hakametsää rullaleijonia. Siinä saitte heti haasteet. Seuraava kaveri edustaa tamperelaista Kolle Rollersia. Vuoden voitoista vuotta myöskin maajoukkueessa nähty vaihto myös toinen kova kiekkoilijaksi useampaan kertaan Sami Markkanen. Sami, ilmeisen katkeran finaalitappio tänä vuonna, joko finaalitappiosta on toivottu? On siitä toivottu joo, nyt ei muuten lauantaita kohti ja kannua kattoo sitten suunnan veressä. Eli ensi viikon lauantaina pelataan sitten tämä finaaliottelu, jossa sitä kannua päästään nostelemaan. Seuraava kaveri lavalle, tämänvuotinen Suomen mestari, edustaa vuorella Veikkoja, Tomi Penttinen. Suomen mestari Penttinen, minkälaiset juhlat Veikoilla oli? No hyvät juhlat, totta kai. Ei sentään jatku enää ne juhlat? Ei, ne lopetettiin tuossa alkuviikosta. Millä mielellä kisoi? Todella hyvillä mielellä. Kaikki sinne katsomme ja kannustamme Suomen voittoon. Näin. Ei muuta kuin kaikki Hakametsää sunnuntaista alkaen. Seuraava kaveri, myöskin puolustaja, tuttu kaveri liigasta, muun muassa Tapparareista. Nykyään edustaa Vaasan Sporttia, Mikko Pukka. Puke on tuttu kaveri Tampereella. Sulta uskaltaa heitä kysyä, että montako päivää tänä vuonna ollut Tammerkosken silloin? Kyllä tässä on kisoihin valmistautunut niin kovasti, ettei ole valitettavasti nähnyt kisoihin päivässä. Eli urheilija valmistautuminen? No, nimenomaan. Pukka edustaa tamperelaista Pahalampea, kahden edellisen vuoden Suomen mestari, ja tänä vuonna jäitte bronssille. Miten kova pettymys bronssi oli? No, se oli kova pettymys, mutta nyt tässä haetaan sitten rikkaampia mitalleja ensi viikolla, niin MM-kisoista. Sulla on myös kokemusta viime kauden MM-kisoista ja myös hallitsevana maailmanmestarina. Minkälaiset karkeavat ruuat ja kun MM-kisat on? No, tosi hieno tapahtuma, rento, iloinen tapahtuma. Ja, koetaan pitää hauskaa siellä kentällä ja toivotan, että myös yleisönä hauskaa. Hauskaa niin kentällä kuin katsomassa. Seuraava kaveri lavalle edustaa tamperelaista KV Rollersia. Tämänvuotinen SM-hopeamitalisti Jouni Aalto. Mitäs Jouni, tuossa jo aikaisemmin kysyinkin Samilta, että miten kova paikka oli toi finaalitappio. Kolmas finaalitappio putkeen, siinä alkaa olla aikamoista kidosta jo. Kyllä, se vähän kirpastotti väliä, että kolmas tosiaan putkeen, mutta ensi vuonna lähdetään parantamaan. Se on oikein asenne, aina eteenpäin, niin kuin eräs tamperelainen kiekkoilijakin aikanaan sanoi. Seuraava kaveri lavalle, tuttu kaveri myöskin, niin jätketun liigajäitä. Edustaa luonnon Veikkoja, tämänvuotinen Suomen mestari, pihapuolustaja Asa Atainen. Lassa, sun liigaura tuolla jääkiekon puolelta on selkeästi aika kovassa nousussa. Missä on tavoitteet? No, pyrin parantamaan viime kautta, että parannettava jäi. Eli nöyrin mielin tulevaan. Entä ruokakaukaloissa sunnuntaina tosi toimii MM-kisoissa, millä mielellä? Erittäin lämmöllä mielellä, että viime kausi jäi väliin ja ollaan todella paljon intoa täällä. Se on hyvä se, intoa pitää aina olla, sitä tarvitaan. Sitten sun joukkuekaveri seuraavana, myöskin tämänvuotinen Suomen mestari vuorella Veikoista, Petri Partanen.
Herra Parkasella ehkä tämän ryhmän tyylikkäin lippis, ainakin lipan koko on kohtuullisen kova. Minkälaiset mestaruusjuhlat veikoilla oli? Ihan taidettaa juuri, aletaan pikkuhiljaa teiltään niistä. Kuka vaan oli? Eli sillä on tähän, että joka sunnuntai selviää. Kyllä, kyllä tässä on vaan oli. Seuraavaksi siirrytään joukkueen hyökkääjiin. Otetaan lauteille tamperelaista Pahalampea edustava liigan pistepörssin ja maalipörssin voittaja Jiri Palanto. Jimbo, huikea tehovinen löytyi tälle kaudelle. Pistepörssi ja maalipörssi harjattiin kotiin. Kuinka paljon henkilökohtaiset saavutukset lämmittää, kun joukkue sijoittuu lopulta kolmanneksi? Ei kyllä lämmitä hirveästi. Mestaruuden tavoitella, sitä ei tullut. Ei ole pisteellä väliä sinne näin. Myönnän nyt, oli se hieno sinne voittaa. Se kyllä jäi hieno voittaa. Millä tavoitteella, sä lähdet ensimmäistä kertaa MM-kisoihin maajoukkueen riveissä. Millä tavoitteella hakanet sen? Ei mitään. Pelaa omaa peliä ja yrittää pysyä perässä, niin tulee hyvä tulos. Kyllä siitä hyvä tulee. Seuraava hyökkäjä alalle. Uusi kaari myöskin jätkö tässä liigassa. Edustaa Ahvalla tuolla Tampereen liigasta Markus Jokinen. Markus, niin kuin tuossa aikaisemmin Lasselle sanoi, niin myös sulla selkeästi kiekko on huikeassa nousussa. Se on nähty aikaisemmin vähän alemmilla tasoilla ja nyt sitten tryoutin kautta liigajäille, millä mielillä Ilvekseen? No, hyvillä mieli, että yritetään ottaa paikka kokoonpanosta ja menestyä siellä. Olet tehnyt kovaa jälkeen Rullakiekkoliigassa jo useampana vuotena. Kumpi on tällä hetkellä sen päätähtäin? Onko se siellä tulevan syksyn kiekkopeleissä vai onko 100% keskittyminen nyt kohti MM-kisoja? On ilman muuta keskitytään aina siihen, mikä on menossa. Että Rullakiekko on tärkeä ja sitten syksyllä aletaan katsoa jääkiekkoa. Eli sitä katsotaan sitten myöhemmin. Ei muuta kuin tsemppiä kisoihin ja myöskin tuleville liigajäille. Seuraava kaveri myös tamperelaisesta kolmesta kolmekappeli. Kerta sulla toista kymmentä kertaa maajoukkueedustuksia MM-kisoissa. Millä mielellä kotikisoissa? Hyvillä ja odottavilla, ehdottomasti. Onko ero siinä, että pelataanko Saksassa tai Slovakiassa tai mitä? Minkälainen tunne se on, että nyt päästään tuttuun Hakametsään MM-lattialle, anteeksi? Onhan se ehdottomasti jännittävämpi paikka olla kotimaisen edessä tuttuja paljon katsomassa, että Euroopassa on ihan erilainen fiilis. Kotiyleisöstä varmasti annetaan voimaa aika lailla. Kyllä, ja sitä tarvitaan tukea. Se on ylimääräinen pelaaja ehdottomasti. Eli siinä haaste, se kuuluisa viides kenttäpelaaja tähän lajiin, Lari Lohtander. Seuraava kaveri nimettiin ikään kuin takaportin kautta joukkueeseen, mutta todella kovan vahvistuksen Suomi sai. Tuttu mies myös jälkeen puolella Liitajalla useammastakin seurasta. Liigafinaalin ratkaisija Teemu Myssy, Janne Laattonen. Moro. Teit aika huikeen tulon tuonne finaaleihin. Sulla meni useampi peli siinä aikaisemmin pois, mutta tuntui vähän silleen, että taisit yksin kaataa KV:n. Oliko homma näin? Ei pidä paikkaa, että pelataan aina 4-4 vastaan, jos vastustaja ei saa jäädä 4-3 vastaan. Eli nöyrin mieli, mutta huikeita tehoja oikeasti finaaleissa. Siellä oli muun muassa 4 maalin peli Tampereella pelatussa finaalissa. Mistä monen teho vielä löytyy? No jätkijä hukkuu omaa mies 4 ja se on yleensä siinä sitten. Eli paikoista rankasta. Näin se menee. No paikoista rankasta myöskin sitten MM-kisoissa tsemppiä kisoihin. Seuraava kaveri lauteille edustaa turkulaista old school hockeya myöskin jäkkäliikkoja ja tuttu mies Marko Virtala. Marko, old school hockey oli uusi porukka liigassa. Sun on silti toki kokemusta useammasta seurasta. Minkälainen oli uuden joukkueen ensimmäinen liigakausi? Todella positiivinen, että saatiin homma hyvin käyntiin ja kaikki oli hoitettu viimeisen päälle, että mitali olisi ollut kylätty ruuhun kaavelle, mutta meni kyllä hyvin. Hyvin meni ja Eskalla varmasti tätä hommaa lähdetään hakemaan, eli sitä mitalia. No totta kai, ettei sitä huonompaa sinne aiemmin. No nyt kuitenkin kohti MM-kisoja, millä mielellä hakanitsee? Todella hyvin mieleen, että kotikisat ja kyllähän me ei me lähdetä huonompaa viime vuodesta, että kyllä vähän koltaa lähdetään alkaa. Jos mestari lähtee ei ainakaan huonontaa, niin se tietää, mikä tulos on. Marko Virtala, kiitoksia.
Seuraavalle lauteille edustaa tamperelaista kollega Juho Jokiehtilä. Kotikisat, millä mielellä? No erittäin hyvä mielellä, että paljon tuttuja varmasti katsomassa, niin kyllä on yllättävää paljon. Toivottavasti saadaan hallintoja porukkaa. No sitä toki toivotaan. Tuossa on aikaisemminkin kolmeen kaveritten kanssa puhuttu vähän sitä, että 3 kautta putkeen liigafinaaleissa. Minkälainen henkinen kynnys on tällä hetkellä voittaa se mestaruus, 3 hopeaa? No kyllä kaikki me tehdään siihen, että viime vuodesta voitettiin maailman mestaruus, niin tehdään minulle kynnys on voittaa tällaiset kysyt, niin kyllä kaikki me tehdään sen eteen. Kaikki tehdään ja se on oikea asenne. Seuraavana joukkueen hyökkäyskalustoa vahvistaa myöskin tuttu kaveri Tampereelta ja Liikajalta. Lähdössä yleisö edustaa ruokakirjoitessa 3 onnessia. Jätkö on yhdessä Tampereen tappanaa Kristian Kuusa. Krisse, siellä ehkä tämän illan innostuneen vastaanotto. Millä mielellä kohti kotikisoja? No totta kai hienoa, että hieno päästä pelaat just Tampereella. Tosi nätti. Sulla on toiset MM-kisat, mihin lähdet. Muutama vuosi sitten edustit Saksassa Suomeen. Mikä tällainen fiilis tuosta Saksan kentästä jäi? No hyvä. Hyvä silleen, että lopetettiin voittoon, mutta bronssi sitten jäi käteen. Että kun tässä nyt on katsellut näitä äijiä ja siinä on aika monta viime vuoden maailmanmestaria, niin kiva päästä sellaiseen joukkoon mukaan. Niin, sulta vielä maailmanmestaruus puuttuu. Bronssia oli tuloksena siitä ekasta MM-kisakäynnistä. Miten kova tavoite se mestaruus on? On se kova tavoite, mutta mahdollinen ja sitä kohti. Sitä kohti ei muuta kuin menestystä mestaruus jahtiin. Seuraavana esitellään joukkueen maailmahdit. Pystyn tapahtumaan tunnusjoilla Ruotsissa edustaa Pietari Holleri ja Suomelta Juha Tapanen. Veskari-osasto lauteille. Juha, millä mielellä kotikisoihin? Hyvillä mielin ehdottomasti. Ihan mahtava mahdollisuus on, kotikisat ja kotikaupunki. Kotikisat ja kotikaupunki ja myöskin tuttu kaveri kirittää siellä maalin sulla. Miten kova taistelu molemmilla on peliajasta? Totta kai on kova, että Sasunkaan ollaan juurista asti pelattu samassa joukkueessa. Pari valjattu mitä voi olla. Ja ilmeisen hyvä henkinen pari valjattu myöskin. On ehdottomasti, että siitä ei voi moittaa. Otetaan samaa vauhtia myöskin se toinen osapuoli tästä maalivahtitandemista. Lauteen Kari, joka on aivan Jumalan asemassa tuolla keski-Euroopassa jääkiekkosaavutuksensa puolesta tuossa juurissa niin Tsekissä kuin Slovakiassa. Jääkiekkoliigoja on nähty muun muassa Tapparassa ja Pelikanssissa. Suomen ja ehkä maailman paras ruokakirjamaalivahti Sasu Hoki. Jääkiekkokaukaloiden ja myös ruokakiekkokaukaloiden pieni suuri mies. Sä oot nähnyt paljon urallasi sekä ruoan parissa että jäillä. Minkälainen tavoite on mennä kohti kotikisoja Hakametsään? No tää on ehkä mun ura, niin varsinkin ruoan puolella, niin yksi suurempia tavoitteita. Kotikisat, näinhän tukin tänäänkin, niin ihan oikea fiilis tänään kisoihin. Sä oot myös viime vuoden maailmanmestari, että niin kuin itse asiassa melkein koko joukkue on, tässä ei montakaan kaveria ole, jotka ei ollut viime vuonna. Kun vähän muistelet niitä vuoden takaisia tunnelmia, niin kuinka paljon niistä ammennetaan voimaa, kun kisat alkaa? No niin, se on voimavara meille, että me uskotaan siihen, mitä me ollaan pelattu siellä ja vuokataan siitä tähän vuoteen ihan oikein juttu ja luotto on kova. Kyllä uskotaan, että mestaruuden on ihan loistavat mahdollisuudet. Eli yksi tavoite ja se on se kuulu. Kyllä.